ihan mullakin. Niin ja mullakin oli semmonen, että se on niinku pitkään se ääni ja yskä. Toihan on niinku joku keuhkotauti, joku se yskä. On ihan varma, mulla taisi joku keuhkokuulun käynniä lääkäri. Täällä on kyllä. Me lähdetään käymään kahvilla. Ja sitten Karita pitää mennä. Saanko mä käydä sitten kahvilla? Eikä juokaako paljon koitin. Tää on niin ihanaa kuin Kahvi. nyt ei kajonnut kahvia ollenkaan. Kyllä, tää on mennyt hyvin. Se vaan teki. Niin, Mitä? Sehän on siellä. Hyvä Anne! Anne! Hyvä.